Tässä on nimittäin aika pieni lipas. Tää ase itsessäänkin on suhteellisen pieni. Ei niinkään leveyssuunnassa, mut siis niinku... Niin. Mä ajattelin, että aikooko se tehdä mitään muuta kuin huutaa, mut ei vissi. Miksi toi on jotenkin niin raskaan näköinen, kun se vetää tollu... No ei se nyt slaidi oo, mutta tiedätte mitä mä tarkoitan. Kun se on niinku tommonen oikee niinku... Noi menihän se sieltä. Ah, tää ovi. Olisko? Aha! Aijaa. Mä voin liikkua, mä oon jumis. Mä sanoisin, että tämän pelin tällä hetkellä yksi ainoita niin kuin pelastavia tekijöitä on se, että käyttää Fierin pelimoottoria. Mut silti ne ei osannut käyttää dynaamista valotusta niiden eduksi. Bewegung! All sprite. Ilmeisesti jotkut ihmiset tykkää tästä pelistä. Pelaakohan ne tätä sitten hardilla? Make your way through the bunker and to the villa. Once there, find Joseph Goebbels and... Oho, mä oon nyt pelannut 29 minuuttia. This is the place, but I'll need a key to open this door. Ah, oh, näitä ei voi potkia sisään. Joku muu ase tän Karin tilalle olisi ihan kiva. Siis ei silleen, että olisi huono ase, mutta tää on vähän semmonen peli, mistä tossa ei tunnu olevan niin suurta hyötyä. Paitsi silloin, kun ei ollut ammuksia, niin... MP40. Mutta kun ottaa huomioon, että viholliset käyttää tässä pelissä vain kahta asetta, tätä ja karja, niin kyllä näitä ammuksia löytyy. Okei, tässä mä voisin ihan piruuttani. Oho, sitten hyvä takaseinää reiä! Mitä mä ammun tälle? Oikeesti kattokaa nyt tätä tekoälyä. Mä just ammuskelin tässä käytävällä. Ja toi oli selin mua päin. Mä en kuulu mitään. Okei, tota ei voi ampua auki.
Ich sehe ihn! Oikeesti nää on ihan kuuroja. Tää peli ei olis liian vaikea, jos ne kuulis, kun mä ammun. Päinvastoin tästä pelistä tulis paljon mielenkiintoisempi, jos tässä olis toimiva stealth-mekaniikka. Tiedätkö, kun meillä kumminkin oli. Tyhjä! Meillä kumminkin oli se Silent sattu niin Steni siinä alussa, niin... Jos katso siihen olisi saanut enemmän ammuksia, niin tän olisi voinut pelata stealttina periaatteessa. Jos tää peli niinku haluaisi toimia sillä tavalla. Nää on niin tyhmiä nää sotilaat, niin sillä ei oo mitään vitun merkitystä. This should come in handy. Yrittäkää nyt edes. Se meni. Aijaa. Kamosuitista päätellen noin jotkut on vähän kovemman luokan sotilaita. Toi on muuten SS-kypärä. Oikeesti. Macht ihn alle! Alle Mann in Deckung! Onko noin räjähtäviä? Vissiin. Oh fuck. Ne voi siis tappaa mut. No, toi ensi yli. Tai sitten ei. Saapuu. Ei kai se räjähdä, jos mä menen ohi. Joku kovemman luokan ase olisi ihan kiva. Vaihtelua. Tiedätkö, meillä voisi olla edelleen se Steni, meillä voisi olla Thompson, meillä voisi olla... Ties vaikka mitä. Meninkin sanomaan. Mä en hauku tätä peliä enää ikinä. Oliko muita?
tästä vähän minäkin. Ai vitsi, tyhjä! Kukapa olisi uskonut? Tietenkään tähän aseeseen ei varmaan saa ammuksia. Tai sit joo. Olisi se keveri. Se voisi olla vähän liian OP. Please olkaa tehkö tää ase hyvin. Mä oon erittäin pettynyt, jos tää ase on tehty päin vittua. Kelpaa. Joku oli kommentoinut tän pelissä, että joo, sä pelaat tässä niin Fierin Pointmanin, niin jollain iso isällä, mutta kun tässä ei ole sitä niin ajanhidastusjuttua, niin mä en nyt sit oikein tiiä. Eihän sitä voi laskea. Tosin toisaalta niin point, että mikäs, tää on tyhjä. What a shocker. Toi on tuttu kuva Hearts of Ironista. Was soll ich tun? Osuin sua mun mielestä käteen, mut kelpaa. Minä voin piikata sun perseestä, ei kun. What? Mitä mun silmät just näki? Vittu oikeesti tää granaatin heittäminen on hämärää. Se pyöräyttää sen, tai niinku pyöräyttää se niinku. Se heittää sen paljon korkeammalle kuin mihin mä tähtään. Tää oli tyhjä, joo. Oh my God. Mitä onko teidän AI ohjelmoitu vai juoksemaan mun perään? Tää ei oo muuten yhtään tylsää mennä tästä niinku harmaata käytävää pitkin vaan ja lahdata samoja vihollisia.
koko ajan. Kun tässä pelissä on tyyliin kaksi vihollistyyppiä. Yhdellä on MP40 ja toisella on kari. Tuli siis vihollisia, joilla oli MP44, niin siihen sai ammuksia. Yhtäkkiä noita ovia ei edes pysty yrittää avata. Säännöt muuttu kesken peli. Fuck. Aha. 42 minuuttia. Mä en vaan halua pelata tätä niin... kahtaa tuntia, niin mä voin vielä refundata tän. No pakko myöntää, että mä tykkään tuosta äänestä, kun noi hylsyt putoo lattia. Kovaa itsemurhaa. Ja epäonnistui. Oikeesti, kuinka tossa ei oo mitään ääntä, kun sä potkaset oven auki? No välillä. Et sä nyt tänne voi tulla. Just kun mä rupesin lataa. Mä oon oikeesti hyvä peleis hiljaa. Das sollten wir uns ansehen. Mihin ne meni? Ei saa tulla melettää, se sattuu. Niin se yksi meni. Arvasin, että toi tulee tänne. Ennemmin tai myöhemmin. Täällä ei välttämättä tarvii käydä, mutta mä nyt haluan katsoa, mitä täällä on. Alkaa loppua ammukset tuosta.
mistäs noi radiot on tehty? Tuttu ääniefekti. Haistapa ei kun... Olisit vaan ampunut, etkä huutanut. Olis sattunut muhun enemmän. Va? Kuinka mä osuin tuohon? I don't think it's important. Tylympi radio. Miksi ei kukaan vihollinen oikeesti käytä 4-4? Nyt kun tää olis ollut vika bossi. Peli läpi. Bavaria. Heinrich Himmler resides in his headquarters established in a castle in Bavaria. Navigate the castle using a system of catacombs and dungeons under the castle, which has been adapted to serve as a prison for the Third Reich. Also, this is where our informer is held. Make sure he is set free. Aha. What a nightmare. Nyt mulla on taas nää perus. Mä luulen, että mä lopetan tähän näin, siis tää on kyllä ihmepeli. Kattoo nyt mitä mä teen tän kanssa sitten, mutta... Tän jälkeen todennäköisesti palataan taas normaaliin arcade-toimintaan, eli kattoo nyt mitä mä teen, mä en oo vielä päättänyt, mutta siihen asti jälleen kerran. Moikka. All sprites.